Härkälä. Sä teit pahan virheen, kun sä jätit sun pikkuhousut huumerikospaikalle. Niistä oli nimittäin aika helppo jäljittää sun sijainti. Just niin, saatana. Onneksi sulla on kuitenkin vaihtoehto. Kerrot nyt sun huumetoverin nimeä, niin sut vapautetaan kaikista sun syytteistä. Saat 5 miljoonaa euroa. Ja perkelleen hyvän kämpä Westendiltä 2016 vuodelta. Siinä on rantahuvila ja sauna ja kaikki herkut. Herkku. Kerro se nimi vaan. Ihan oikeesti. Westendistä. Taas sillä selvä. Mikä se nimi on? Mitä vittua? Jyrki perkele! Me sovittiin, että asiat hoidetaan puhumalla! Tänä ruveta pieksemään kettään! Mistä tää äijä puhumaan? Vanhalla tavalla ne rikolliset puhuu. Se on sun vuoro. Haluatko sä luusahaa mulla mukaan? Mitä? Ei! Anteeksi kamalasti. Tämä ei todellakaan pitänyt mennä tällä tavalla. Ala puhua, kusipää! Puhu! Rauhoitu, Herran Jumala! Anna se miehen puhua, se on justiinsa puhumassa. Joo. Okei. Anteeksi tämä äskenen. Unohdetaan tämä. Ollaan varmaan täysin samalla aaltopituudella. Kerro vaan. Mikä se nimi on? Mä oon niin pahoillani. Oota hetki. Jyrki Hertti! Mitä mä oon puhuttu? Sä tiedät, että väkivallan käyttö ei ollut sallittua ennen vuosi sitten. Nyt oot siinä turpa kiinni, paikkoillas, ja annat härkälle puhua. Onko ymmärretty? Joo. No, Härkälä. Sä tiedät itekin, että tollasesta puuhasta tulee tosi pitkä kakku linna. Perseeseen. Joten... Sua pannaan siellä persereikkä ihan täysiä. Sun kannattaa nyt vaan kertoa. Joo, kerron! Mä oon ottanut koko ajan kertoa, jos te annatte mun kertoa! Jumalauta! Kuulitko, Jyrki? Se kertoo. Mä luppaan, että me ei saatu tätä sua. Kerro vaan nimi ja miljoonat tosu. Mun partneri... nimi... on... Mä kertoo, rotta! Vittu! Jyrki! Mikä sua vaivaa? Hetkinen. Ehkä sä koskenut siihen huumelasti? Joo. Vein kunnon viivat. Aivan helvetin hyvä tavara. Haluatko nääkin? Voi olla totta. Jyrki, nyt sinä lähdet nukkuun tuonne päässä leväksi kotiin. Minä hoidan tämän loppuun. Onko se levä? Joo. Noniin, tuo hullu lähti justiinsa pois. Sä voit saada sun naamaverkkis kuntoon. Noilla palkkiorahoilla ihan hyvin. Mitte ei ole vielä menetetty. Eikö niin? Joo. Sano vaan se nimi. Missä? Nimi. On. Nukkuu päässä leväksi! Päässä leväksi!